Lähdetään käymään tässä Lääkmuurtsanin kanssa pikku kävelyt. Sitähän muuta kysyttiin, että onko se Bruno oikeasti aina sängyssä, kun minä näin, niin totta kai se on. Sehän on sen koti. Sänky, se on sen pesää. Pesää, että se on pienestä pitää ollut siellä, niin siellä se on. Näin tai näin. Näinpä minä tai teipä minä tai mitä tahansa, niin siellä se Brunokki on ja kahtellaan. Ja mitä se nyt aina touhuakka. Että se on niin, että kyllä se niin on, että jos jollain akalla on sitä, jotta sitä vasta, niin se akka lähtee pihalle, ei Bruno. Ei Bruno lähde mihinkään omasta kodista. Se on aina akka siinä tappaa se, kuka lähtee. Mutta mutta eipä oo yhtä akkoa haitanut, että kullitunkasta. Kulli kun ujotetaan häpyhuoltopelistä sissä, niin kyllä siinä akallekin kyllä koirat yleensä unohtuu siinä vaiheessa. Että no niin, nyt lähti. Nyt lähti kun hauki kaislikosta. Se jää tuonne taakse nyt. Nyt se ottaa spurtin nyt. Bruno lähti kun hauki kaislikosta. Anna tuota takka, kun se jää tuonne haistamaan. Kohta tullut. Nyt. Vittu, sinähän olet keke ruusperi perkele. Onhan Bruno tuolla nastarenkkaat alla. Kuunnellapas tuosta. Mulle on mistat sen video ja mulle laitat terveisiä, niin se on hyvä. Kovat oli Pimsalorilla vaatimukset, mutta omistetaan nyt video sitten Rovaniemelle Kiijalle. Rovaniemen Kiijalle. NRJ:llä ovat eilen julkisuuden henkilöistä puhuneet ja näin, niin eikö ne pottukoren nyt ole tähän niin sekoittanut näihin niin keskusteluihin, niin sieltä voi kuunnella, niin se taas kohdasta 258 alakka, niin ne on juontajat siellä ihmettelivät, että mikäs mies tämä pottukoira on. Pottukoira on, että en jaksanut tähän videoon ruveta tuosta tekemään, olisin tuosta sanonut tuo laattua, mutta sieltä voi käydä kuuntelemassa, jotka haluaa, minä laitan tuon linkin tuohon ja näin poispäin. Hello everybody! It's Wednesday morning. This is the coffee maker factory. And we make the morning coffee. Here. Here we make morning coffee now. In the coffee maker factory. That is my nerve. Coffee maker. The coffee come. You see. It's coming here. Hey. There is red milk. I say only red milk. The motherfucker people say red milk is dangerous milk. I say fuck off. The red milk is the best milk. All other milk is gay milk and it's like butter. Okei. Okay. No niin, eli sehän on tosiaan keskiviikko ja siinä oli semmonen pikku englanninkielen osuus tuossa. Niitä aina saattaa väliin noita englanninkielisiä osuuksiakin tulla, mutta eipä se niin vuorollista. Tupakka poltella tässä ja sitten hörpötä kahvit tuossa ja lähtee käymään kylällä ja siitä mennään sitten jumpalle ja näin poispäin. Siitähän seppe. Eilen tuli käytyä nyt jumpalla tuon sairastelun jälkeen, niin ei tuo kyllä ihan semmosen kevyen jumpa otin, että vähän kuulosteli, että mitä se roppa nyt sanoi, kun on kippenä ollut, niin mutta ei siinä mitään, kyllä tässä alkaa nyt Terpen kirjassa tuossa pikkuhiljaa olla. Joo, tällä sitä käpsytellään menemään. Käypä siinä postissa käypä ensin ja siitä sitten rykää sitä jumpalle ja sillä lailla. Tässä tullaan aina semmoista vittu kun on kylmä viima, saatan. Tullaan on tämmöistä mukavaa kävelyä. Käpeilyä ensin ja siitä on hyvä sitten lähteä aina jumpat heittämään pian. Perkele. Missä minä olen?
Minä olen kusella. Onko teillä joku ultravioletti valo teillä vessassa? Ilmeisesti. Siinä on työkkäri. Onko töitä? Ei oo töitä. No niin, hei hei. Ei ollut töitä. Ei ollut töitä tällä kertaa. No. Pyöritellään sitten peukolota sitten. Lähettäpä vaikka tästä saliille sitten, kun ei töitä kertaa ole. No niin. Nyt on salilla käyty. Jumpalla on käyty. Perkele. Mikä vittu. Tämän päivän reeni oli semmonen, että kannoin täyttä 10 litran vesisankkoni niin kyrpän varressa tunnin portaita ylös ja alas. Semmonen reeni on tänne. Se on ihan hyvä. Nice. Nyt jos siellä sattu ruuvun toisella puolella olemaan parturikampoja, niin kuulolla, niin tulukkihan leikkaamaan potokoran tukka. Alkaa tuossa pitkäs käyvä, että korvin pielysille alkaa jo mennä, niin siinä on jollekin parturikamppoille nyt tukan leikkuut. Katellaan niitä maksuhommia sitten siellä lähempänä jos. Ei vittu. Vittu kun mennä on itteni kirjoita nyt naarattamaan. Mennä on pattua kirjoita tässä nakrattamaan, mutta... No, pidetähän pokka nyt kuitenkin. Roska heitti, tuu kato tuonne mua. Voi, että tää nuorissa. Hei! Hei, tyttö! Niin, heitti, kato. Roska heitti tuo. Sinne se vaan heitti saatana pokkana tuo juhlamokkakuppi. Käähän poimimassa roska ylös. Ei kyllä reagoinut mitenkään tähänkään. No. No se niin vaikeeta se roska nyt sinne roskapönttöön viiä ja tai laittoi reppunta mihinkä tahansa, mutta ei kun se on pakko, se on tuonne kavulle nakaat. Iltakahvet tuosta vielä. Iltakahvet tulille ja ei vittu varmaan tälle viikolle kerkiä, se ei se uus pannu tulla. Katoin sitä toimitusta, niin aika hiasta saatana. Tai ei siinä mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on vittu. Hei hei! Hei hei kaikille! Moikka kaikki!